Huomenta, Ron. Tiedätkö, mikä tunti meillä on ensimmäisenä? Kuulin, että lentämistä. Kuulit oikein! Nähdään alhaalla eteisaulassa! Eikö sinulla ole ensimmäiseksi lentämistä? Paras pistää töpinäksi. Toisen vuoden oppilailla on nyt lentämistä. Lentoalueella, muistathan. Eikö sinulla ole ensimmäiseksi lentämistä? Paras pistää töpinäksi. Haluatko vaihtaa kuuluisia noitia ja velhoja kortteja? Voin antaa kortin 81, eli Yang Poon, jossa on kortti 43, Cyprian Jodleen. Minulla ei ole sitä korttia. Kuvoitus! Valois! Ala tulla, Harry! Kuvoitus! Matari Huiski odottaa meitä! Kuvoitus! Kuvoitus!
Kuvoitus! Kuvoitus! Kuvoitus! Meidän pitäisi mennä ulos! Kuvoitus! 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 Ala tulla, Harry! Hei Nick, mikä hätänä? Ah, ei mitään tärkeää. Sir, asianmukaisesti mestattu Podmore ei anna minun osallistua päättömään jahtiin. Hyväksyvät kuulema osallistujiksi vain niitä, joiden pää on kunnolla irti ruumiista. Sepä oli ikävä kuulla. Älä välitä, nuori Potter, kuten sanoin. Ei se ole tärkeää. Harry, mennään ulos lentoalueelle. Et varmasti halua Madame Huiskin suuttuvan meille ensimmäisenä. Seuraavaksi lentotunti Huiskin johdolla. Nähdään lentoalueen ulkopuolella. Kuvoitus! Odotan todella tätä tuntia. Etkö sinäkin? Mennään! Tervetuloa toisen vuoden lentotunnille, vaikka opittekin kaikki lentämään jo viime vuonna. Tosin en olisi ihan varma herra Longbottomista, niin on syytä virkistää muistia. Herra Potter, tulisitko tänne, niin käymme läpi perusasiat. Voisitko lentää hitaasti? Herra Potter, en voi uskoa, että sinä olisit unohtanut, miten luutaa käsitellään. Yritetäänkö uudestaan? Voisitko lentää hitaasti? Herra Potter, en voi uskoa, että sinä olisit unohtanut, miten luutaa käsitellään. Yritetäänkö uudestaan?
Voisitko lentää hitaasti? Herra Potter, en voi uskoa, että sinä olisit unohtanut, miten luutaa käsitellään. Yritetäänkö uudestaan? Voisitko lentää hitaasti? Hyvältä näyttää. Palaan nyt takaisin leijumaan maanpinnan yläpuolelle. Hyvä. Luudan ohjaamisen perusteet eivät ole ainakaan unohtuneet. Kokeillaan nyt jotain haastavampaa. Näet varmaan nuo taikarenkaat. Lennähän nyt niiden lävitse. Hienoa, Potter. Taidat olla valmis tämän vuoden lentämiskoetta varten. Sinulla on aikaa noin 2,5 minuuttia yrittää lentää niin monen renkaan läpi kuin pystyt. Renkaiden läpi kulkeva reitti muuttuu yhä vaikeammaksi ja vain kaikkein taitavimmat lentäjät pääsevät koko reitin läpi. Onneksi olkoon, herra Potter. Se oli vertaansa vailla oleva suoritus. Olet todella lahjakas lentäjä ja ansaitset korkeimman mahdollisen arvosanan, kunniamaininnan.
kävi voimille. Minä menen nukkumaan. Nähdään myöhemmin. Kuvoitus! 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 Upeaa! Kuvoitus! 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 Moi Harri! Äiti lähetti minulle Pöllen mukana pakkauksen, jossa on ihan uusi kaapu. Pölle vaan meni pudottamaan sen jonnekin tiluksille. Voisitko auttaa minua löytämään sen? Kuvoitus! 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 Thank you.